Hei! Tervetuloa mun ensimmäisen videon pariin. Ja tosiaan mä ajattelin aloittaa maideilla, koska mun mielestä ne on tosi kivoja niinku muidenkin katsella. Mä tykkään itse ainakin katsoa toisten maideita, koska ihan kiva tietää mitä muut tekee päivisin. Joten eiköhän aloiteta. Me lähdetään nyt Giganttiin. Sieltä on tullut paketti. En vielä kerro mitä se on. Mutta kasataan se sitten ja katsotaan mitä paketti pitää sisällä. Joo, nyt me ollaan taas kotona ja tämmönen sieltä sitten tuli. Katsotaan vielä mitä se pitää sisällään. Vai mitä Zorro? Vai mitä? Mitä? Vittu. Mä en jaksa, mä käsken Martin kohta. Mä joudun tuolin tähän sitten. Eli ollaan tosiaan saatu tän verran nyt, kun ei saada enää sit tuohon paikoilleen. En tiedä mikä siinä on ongelmana. Mutta tän verran nyt ollaan saatu tätä koottua melkein kokonaan, mutta nyt tuli vaan ongelma niinku tossa. Koitetaan saada se siitä nyt menemään, niin katsotaan millainen on. Wow, siinä se nyt on. Uusi tietokone tuoli. Ja siinä on vanha. Vähän on ehkä jotain eroja, jos katsotaan tuota penkkiä. En nyt varmaksi sano, mutta ainakin mun silmään se näyttää suurelta erolta. Mitä mieltä Zorro on uudesta tuolista? Jaa. Hei, mä ajattelin, että voitais lähteä vähän pelailemaan Pokemonia tonne ulos. Ja toivotaan, että sieltä tulisi jotain kivaa vastaan. Ja ainakin yksi muna nyt on aukeamassa, että kuvataan se sitten kans. Ja sillä lailla toivotaan, että munasta tulee jotain kivaa. Mut lähdetään nyt tonne alakertaan ja ulos sieltä.
niin päästään pelaamaan ja ehkä joskus takas kotiin. Mennäänkö tuolla varmaan? Eli me ollaan nyt tällaisessa paikassa ihan tässä keskustassa vaan. Ja täällä ei tosiaan ole mitään muuta lähellä kuin Ratataa ja Horsea. Eli tarvii varmaan lähteä vähän johonkin muualle seikkaileen. Joo, eli munasta tuli Odis. Mulla kävi vähän sillä, että mä vahingossa avasin sen. Ei pitänyt avata, että mä painoin sitä vahingossa, kun se tuli tuohon näytölle. Sitten se vaan yhtäkkiä avautui, niin en saanut sitä kameralle, mutta sieltä tuli tosiaan Odis. Eli mä en oman munan aukeamisesta saanut video, niin tässä on nyt Matin muna, joka aukeaa. Ja sieltä tulee... Vau, Suntraves. Mä saan evolla tosta. Alright, paljon tuli kändyi. 14. Ja Se, nyt lähtee Evolve. Se on CP. Mikä sieltä tulee? Sandslash. Sandslash. Jee. Hei, kiitos kun katsoit videon ja jos tykkäsit, niin painathan peukkua ja muista tilata kanava. Se olisi mun puolesta seuraavaan videoon.